Morjesta! Tiedätkö mitä on hamppu? En mäkään tiedä, eikö se ole jonkunlainen päihde ja öljykasvi? Maa- ja metsätalousministeriö ja Transfarm kutsui mut Karkkilaan hampuviljotilalle. Lähdetään selvittämään, että millainen kasvi hamppu on, mitä siitä valmistetaan ja mitä siitä viljellä. Moi Veera! No moi Perttu! Hei, kerro missä me ollaan ja miksi me ollaan täällä? No me ollaan nyt täällä Karkkilassa, Nikulan tilalla. Ja lähdettiin tutustumaan vähän öljyhamppuun. No niin, lähdetään katsomaan mitä se on. Mikä kasvi tää niinku on? No tää on itse asiassa tosi monipuolinen valkuaiskasvi. Eli öljyhampun satoa voidaan käyttää sekä ihmisten että eläinten ravintoksi. Eli tää sisältää paljon proteiinia? Joo. Tämän öljyhapun siemenestä noin 25% on proteiinia. Sen lisäksi siinä on hyvin paljon hyviä rasvahappoja. Eli noin 70% on pelkästään monityydyttämättömiä rasvahappoja. Kun sitten taas vertailun vuoksi oliiviöljystä, niin monityydyttämättömiä on noin 8%. Wow, sitähän on siis ihan superfoodia. Sen omega-6 ja 3 suhde on ideaali ihmiselle. Tämä sopii itse asiassa tosi hyvin myös vegaaneille sekä gluteeniallergikoille, koska tämä on täysin gluteeniton. Ja onko tämä ihan uusi juttu Suomessa? No ei itse asiassa. Sitä on viljelty Suomessa jo yli 2000 vuotta. Eli se on yksi vanhimpia viljelykasveja tattarin rinnalla Suomessa. Siitä on hyödynnetty sekä se siemensato että tätä vartta. Ja sitä on käytetty sitten taas kuitukäyttöön. Esimerkiksi hamppuköysi on aika yleinen, mitä siitä on tehty. Okay. Varmasti moni yhdistää tämän päihdekasviksi. Onko tämä sama kasvi? No ei, itse asiassa tämä on finola-lajike, mikä on jalostettu Suomessa ja tänne Suomen kasvuolosuhteisiin sopivaksi. Ja tästä on nimenomaan jalostettu se THC-pitoisuus tosi alhaiseksi. Eli tällä ei ole mitään päihdyttävää vaikutusta. Miksi tämä on just nyt tapetilla? No itse asiassa täällä öljyhampulla pystytään nostamaan meidän Suomen valkuaisomavaraisuutta. Silloin kun pystytään viljelemään täällä Suomessa niitä valkuaiskasveja, niin ei tarvitse tuua niitä sit ulkomaalta ollenkaan. Sekä tämä on yksi parhaimmista hiilensidontakasveista.